Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta. Again we are sending our broadcast from over the Arctic Circle. Jälleen kerran tämä tulee napapiirin toiselta puolelta. And today we have the meditation in our Ask project, which is considering the idea of the soul of the nations. Ja tänä päivänä meillä on taas kansojen sielumietiskely. And I am Tuija Robbins. Ja minä olen Tuija Robbins. Again, when we have been following the world happenings, we have been get many distressing messages. Jälleen kerran, kun olemme seuranneet maailman tapahtumia, ne ovat hyvin harmillisia ja masentavia, ja erityisesti myöskin täällä Suomessa, and also here in Finland. So this time, today we are somewhat concentrating the energies of Shambhala. Eli sen tähden tänä päivänä keskittäydymme eräällä tavalla Shambhalaan. These new energies which are pouring from Shambhala is going to question in all human levels, how do the humanity respond? Nämä laskeutuvat energiat Shambhalasta saattavat aikaan kaikella tavalla kyselyn, että millä tavalla me vastaamme ihmiskunnassa joka ainoalla ihmiskunnan ilmenemistasolla. There is not going to be any level of human consciousness that these energies would not touch and affect. Ei ole yhtään tasoa, tietoisuuden tasoa, johon nämä energiat eivät koskettaisi ja eivät saattaisi aikaan vaikutteita. We talk about this, what has happened, the terrorism which is trying to destroy our evolution in different countries. Me puhumme, millä lailla terrorismi pyrkii estämään useissa maissa. And also we talk about the fire, the concrete fire which is all over in planet at the moment, transforming things, but it is also the activity that how we are in humanity not able to hold also these powers of Agnisurians. Me puhumme myös konkreettisesta tulesta, joka on ympäri maailmaa valloillaan, ja se puhuu siitä, että me emme osaa kontrolloida näitä Agnisuriaaneja. And then in lower levels the Agnisvatas, which is related to our concrete mind, as we know that wherever we turn our mind, there the energy flows. Ja me puhumme myös Agnisvaatanin alemmista kerroksista, jotka liittyvät konkreettiseen mieleen, ja tiedostamme sen, että mihinkä käännämme mielemme sinne energiavirtaa. First let us just think about something which what Master D.K. has been writing. It's about the first ray souls and personalities. Kuunnelkaamme ensin sitä, mitä mestari D.K. on puhunut ensimmäisen säteen ihmisistä, joko persona tai sielutasolla. Ja tämän käännän vain lennossa joitakin pääkohtia. Eli tämä tulee englanniksi. This is from the book Destiny of the Nations from the 14th to 15th. There is at this time an emergence of certain powerful and dominant first-rate personalities into the theater of world activity. These people are in direct contact with this Shambhala force and are sensitive to the impact of the will energy of deity. According to their type of personality and their point in evolution will be their reaction to this force and their consequent usefulness to the Lord of the world as he works out his plans of world unfoldment. Eli on tässä ajassa
olemassa ensimmäisen säteen voimakkaita ja dominoivia ensimmäisen säteen persoonallisuuksia, jotka ovat suorassa yhteydessä Shamballa voimaan ja ovat hyvin sensitiivisiä Jumalolennon tahtoenergiaan. Ja riippuen heidän ihmistyypistään, persoonatyypistään ja heidän kehittymistasostaan, nämä reaktiot tulevat olemaan sen mukaiset. Ja millä lailla maailman Herra pystyy käyttämään heitä hänen suunnitelmiensa avautumisessa. The energy of the will of God works through them, through step down and often misused and misapplied by their differing and limited personalities and interpreted unsatisfactorily by their undeveloped consciousness. Jumalan tahto kuitenkin työstyy heidän kauttaan, vaikka se on paljoltakin tullut alaspäin ja hyvin usein täysin väärin käytetty ja väärin sovellettu, koska heidän rajoittuneet persoonallisuutensa ja heidän tulkintansa, joka on epäsoveliasta ja heidän kehittymättömän mielensä vuoksi. These people are found in every field of human affairs. They are the dominant persons and the dictators in every aspect of human living, political, social, religious and educational. Who shall say, until at least a century has gone, whether their influence and their efforts have been good or bad? He ovat vaativia persoonia ja diktaattoreita joka ihmiskunnan elämän tasolla, poliittisessa, sosiaalisessa, uskonnollisessa ja opetuksellisessa. Kuka sanoo, mikä tämän vuosikymmenen loppuun mennessä tulee olemaan heidän vaikutuksensa, onko se ollut hyvä vai paha. Where they flagrantly infringe the law of love, their influence may be powerful, but it is passing and undesirable, at least where that phase of their activities is concerned. Where they meet human emergency and need and work along lines of basic restoration and the preservation of units of synthesis, their influence is good and constructive. Heidän vaikutuksensa, jos ajatellaan rakkauden lakia, on voimallista ja tulee olevaan ohimenevää ja sitä ei toivota, kun mietitään ihmisten aktiivisuustulkintaa, mutta sillä tasolla, kun on kyse ihmiskunnan hädästä ja tarpeesta, he työskentelevät näillä perus tasapainottavan ja jälleen pitämisen tasolla, joka kertoo synteesin yksiköistä. Heidän vaikutteensa silloin on hyvä ja rakentavaa. So at this time as well we may think about whom of those who express this energy are those who are able to help now humanity. Me voimme ajatella nyt, ketkä ilmentävät tätä energiaa, ketkä pystyvät nyt todellakin auttamaan ihmiskuntaa. Also in disciples, this energy of the will has to grow. Myös oppilaissa tahtoenergian tulee kasvaa. And especially this time when we see in everywhere the challenges, that we are able to really stand in the will and in that sense demand the higher energy and higher evolution to be established on earth. And when the challenge comes, it comes also on that level that it is challenging our comfort level, that we are able to go through now, whether it is difficult for us. Ja myöskin tämä tahtoenergia, jonka oppilaiden tulisi tukeutua ja seisoa siinä, joka
siinä mielessä vaatii korkeamman evoluution alastuloa. Meidän tulisi seistä tahdossamme niin, että se aika, joka on tätä testin aikaa ja on epämiellyttävää, että jaksaisimme mennä omien henkilökohtaisten taipumusten ja mukavuushalujemme toiselle puolelle. So, as said that today we are going to talk about a lot about the fire energy and then those places where these attacks has been happening, and we give for us time to really contemplate. Kuten sanottu, me puhumme tulesta, me puhumme paljon tulesta ja niistä kohteista, jossa näitä terrori-iskuja on taas ollut. Tulemme antamaan nyt paljon aikaa hiljaiseen työskentelyyn. So let us all start with alignment. Aloitamme kaikki virittäytymisellä. And we first realize this important fact that the triangle work this time might be the most powerful tool for us. Huomioimme, että kenties tuo kolmiotyöskentely on meidän kaikista voimallisinta työskentelymuotoa. Thus the triangles can be used by the great entities, the three Buddhas of activity in emergency cases. Sillä näitä kolmioita pystyvät niin korkeat olennot kuin aktiivisuuden buddhat Shambhalassa käyttämään hätätilanteissa. And I think we can name that now there is emergency around the whole planet. Ehkä voimme todella sanoa, että ympäri koko planeetan meillä on hätätilanne käynnissä. So let us first breathe in white light few times. Hengittäkäämme valkoista valoa muutaman kerran omassa rytmissämme. Let us align with this group which is now at present. Virittäydy nyt ryhmään, joka on läsnä. And also with your triangles ja myöskin kolmioihisi.
Let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And realize the love and goodwill which is passing through him into our groups and through our network of triangles. Huomioi hänestä virtaava rakkaus ja hyvä tahto, joka virtaa ryhmämme ja kolmioidemme kautta. Let us realize the plan in Shambhala. Huomioikaamme suunnitelma Shambhallassa, and which the hierarchy guards and manifests. Ja mitä hierarkia suojelee ja manifestoi. Even though this is for us impossible really to do, but still let us try to align with the purpose of Christ. Vaikka se on meille vaikeaa ja emme oikeasti todella pysty sitä siihen tavoittamaan, mutta pyrkikäämme virittäytymään Kristuksen tarkoitukseen. All these vast aspects of the plan, kaikki tämä suuri suunnitelman aspekti, considering all life on earth, joka pitää sisällään kaiken elämän maan päällä. We realize that his force and his helpers, masters and angels all are preparing to be manifested, externalized. Me huomioimme, että hän on tulossa, hänen avustajansa, enkelit ja mestarit, kaikki valmistautuvat ilmaantumaan maan päällä. Can we recognize this energy, these vibrations? Pystymmekö tunnistamaan tämän energian ja nämä värähtelyt? Are you hooked with that vibration? Oletko sinä kiinnittynyt tähän
värähtelyyn. How clear is your understanding of your involvement and your place in preparation? Oletko tietoinen, millä tavoin sinä olet osallisena ja mikä on sinun osuutesi valmistelutyössä? What is your place in this plan? Mikä on sinun paikkasi tässä suunnitelmassa? Now, when it should be very clear that one belongs to this great moment on earth, nyt kun tämän tulisi olla todella selkeä, että me kuulumme tähän suureen liikehdintään maan päällä, and very clear one's own position ja hyvin selkeä, mihinkä ihminen kuuluu, mihinkä itse kuuluu. We have been responding to the call. Me olemme vastanneet kutsuun. It is our responsibility to also keep the invocation alive. On myös meidän tehtävämme ylläpitää kutsua elävänä. So now when we start to work in our own places, helping humanity, let us declare very clearly our demand, spiritual demand. Kun nyt aloitamme joka omalla suunnallamme työskentelymme, ilmiantakaamme nyt tämä meidän henkinen vaatimuksemme hyvin syvästi ja selkeästi. We realize what DK said. Huomioimme, mitä mestari DK sanoi. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. So first, we are concentrating, calling help for Spain. Ensin keskittäydymme ja pyydämme apua Espanjaan, where this one of the terrorist attack has been happening, jossa yksi näistä terroriteosta on tapahtunut. There might be something that we want to work in the consciousness level in humans, that it seems to be in those places where people have gathered together, that there are a lot of people, that these cars have been used. Näyttää siltä, että nykyään käytetään autoja paljon kaikissa niissä paikoissa, missä on ihmisryhmiä. Let us try to awake the consciousness in people, to be alert, to be on their own guard, because now the Black Lords really
are hitting indirect attacks. Koittakaamme herättää ihmiskuntaa niillä tasoilla, tietoisuuden tasoilla, että ihminen tulisi tietoisemmaksi näissä paikoissa, sillä tällä hetkellä pimeyden veljeskunta todella käyttää suoria hyökkäyskeinoja. And let us have a few minutes silence, calling support from the soul of nations and to the nation and to the people of Spain. Kutsumme nyt apua muutaman minuutin ajan ja tukea Espanjan kansalle. And we send our blessings to Spain. Lähetämme siunauksemme Espanjaan. And from that, we expand our consciousness around the world wherever there have been any attacks, and also where these plans are now heading to have more attacks.
let us as a group step in to neutralize these plans. Laajennamme nyt tietoisuuttamme kaikkiin niihin paikkoihin, missä on ollut terroristi-iskuja. Ja pyrimme neutralisoimaan myös niitä iskuja, jotka ovat suunnitteilla. Our task is to seal the door where evil dwells. Meidän tehtävämme on sulkea ovi, jonka takana paha asuu. We have to understand that this evil, what is talked about, is a kind of life form which has not been coming into its real states. Meidän tulee ymmärtää, että tämä niin sanottu paha on elämänmuoto, joka ei ole vielä tullut edes olemisen tasolle. TK talks about it that it is the closest that one can think is that it is in fetus stage. Lähinnä mitä mestari DK kertoo on, että tämä elämisen taso on ikään kuin sikiotasolla. It is not coming from the Deva kingdom or from human kingdom. Tämä elämänmuoto ei tule Deva-evoluutiosta eikä ihmisevoluutiosta. And that is the evil. Ja tämä on se niin sanottu paha. It does not have a possibility to hear or see. Sillä ei ole mahdollisuutta vielä kuulla eikä nähdä. It can only move. And these types of energies the Black Lord is using. Ja näitä tämän tapaisia energioita pimeyden veljeskunta käyttää. Of course, when the hierarchy is planning to externalize, of course the shadow has to rise. It's like the opposing pole. Kun hierarkia pyrkii ilmentymään, tietysti pimeyden täytyy nousta. Se on ikään kuin se toinen polariteetti. In that rising, we can see how humanity is responding. Tässä nousussa me näemme, kuinka ihmiskunta vastaa. Disciples should not sleep anymore. Oppilaiden ei tulisi enää nukkua. When we think about the Gethsemane experience, the disciples on that consciousness level were sleeping. Kun ajattelemme Getsemanen tapahtumia, silloin ihmiskunta, oppilasihmiskunta vielä nukkui. Now we should be moved further and we should not sleep. Ja nyt meidän olisi tullut siirtyä eteenpäin ja meidän ei tule nukkua. We have a huge power. Meillä on suuri voima when we align together and stand together. Kun seisomme yhdessä, virittäydymme yhdessä. Let us imagine that how we are standing now with hierarchy around the globe, hand in hand. And we now demand the plan to be restored. Ja me vaadimme nyt suunnitelman suojelemista. And we stand for sealing the door where evil dwells. Ja me seisomme sen puolesta, että suljemme oven, minkä takana paha asuu.
Lord Agni is the one who is now responsible for the transformation on earth and in humanity. Herra Agni on nyt tässä ajassa se, joka vastaa transformaatiosta ihmiskunnassa ja planeetalla. Lord Agni is the Lord of Fire. Herra Agni on tulen Herra. There are many places now on earth where the fire is almost intolerable. On hyvin useita paikkoja maaplaneetalla, missä tulen taholta tilanne on melkein kestämätön. It is attacking the human living. Se uhkaa ihmisasutuksia, but of course the other kingdoms ja myöskin muita luomakuntia. The stories are telling how this elemental life is like having its own consciousness. On paljon tarinoita, joissa nuo palomiehet kertovat, kuinka näillä elementaaleilla on ikään kuin oma tietoisuutensa, älykkyytensä tai ajattelunsa. And it is true. These elementals are living entities. Se on totta, nämä elementaalit ovat eläviä olentoja. The salamanders are now leaping, but they have come into existence in such a power because in human beings we are transforming ourselves from the lower mental to the higher. And that is why this fire transforms everywhere. But it is out of control because we cannot control our mind, lower mind. Me näemme tuon tulen kaikkialla. Sen kuuluu tietysti olla nämä salamanderit ilmentävät ihmiskunnan kykenemyyttä kontrolloimaan alempia tulia. So there are fires in Portugal, France, Spain, Greek, United States, Africa, Australia. So let us now align together. Ja nyt virittäytykäämme yhdessä. And concentrate upon the lower mind of human beings. Keskittäydymme ihmiskunnan alempaan mieleen. And we demand our brothers and sisters in humanity to wake up to the reality of the soul. Me vaadimme nyt ihmiskuntaa heräämään sielun todellisuuteen, which can then tame all these lower elemental forces, joka kesyttää nämä alemmat elementaalivoimat.
Let us vision how the greater evolution is descending on earth. Visualisoimme, kuinka suurempi evoluutio laskeutuu maan päälle. The higher evolution, the korkeampi evoluutio. We visualize the Christ standing in the heart of humanity and in the heart of every single country. Näemme Kristuksen seisomasta ihmiskunnan sydämessä ja jokaisen maan sydämessä. Indicating the rulership of the Christ, ilmentäen Kristuksen hallintaa. Let us now invoke, meditate and visualize the great invocation. Kutsukaamme, mietiskelkäämme ja visualisoikaamme suuri invokaatio.
Visualize what is the quality of planet and in humanity when the plan has been restored. Visualisoi, minkälainen on se laatu, kun suunnitelma on toteutunut ihmiskunnassa ja maan päällä. It is worth for working for that. On todella aiheellista työskennellä sitä kohti. Now, dearest friends, we are giving our deepest gratitude to all of you for your presence and for your participation. Nyt, rakkaat ystävät, kiitämme syvimmin osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We continue tomorrow at the same time, and then we are having the meditation for attracting money for hierarchical purposes. Huomenna jatkamme tähän samaan aikaan kutsuen varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We wish you a beautiful day or night. Now namaste over the Arctic Circle. Ja nyt kaikille oikein ihanaa päivää ja namaste täältä napapiirin toiselta puolelta. Try